Hyvä Sami! Tässä on hyvin leipoa tuota kiekkoa, niin saa huitattua pois. On hyvin nyt kuukausi sitten. Nyt se on kuukaudessa kehittynyt tosi hyvin. Joo. On hittannut tän niinku miten harhautellaan. Joo, se on se luistaminen. Joo, se auttaa, että pystyy puolelle toiselle menemään. Oi, hyvä syöttö. Hieno maali, pojat! Hyvä! Hieno! Hyvä Sami! On timeri, aika hyvin. Itsekään on tossa. Ota vaihtovaa tässä niin vähän aikaa. Vaihtoiko? Ei vaihtanut. Siinä on 15. No, anna pelata parikymmentä sekkaa, jos ei oteta vaihtoa. Kestää niin kauan. Anna pelaa 15 sekkaa vielä, ettei veti heti.